Joo, no niin. Eli tervetuloa mukaan ja ehkä katsoitte sieltä meidän YouTuben chatista, että tänään testataan meidän uutta kirjaa. Pääsette. Mä olen sitä vähän privaattiopiskelijoiden kanssa testannut, mutta en paljon ja ihan kiva, jos saadaan kommentteja. Mä näytän, eli se on tämän näköinen kirja. Sisunautti. Mitä ymmärrätte, mikä on sisunautti? Mä en ymmärrä sitä. En tiedä. Mitä se voisi tarkoittaa? Moni voi sanoa, että ei mitään, mutta... No, te varmasti tiedätte, mikä on... Ehkä nautia, että se on ihan kiva paikka. Okei, okay, joo, tämä on uusi tulkinta. Se voi olla ihan hyvä idea. Joo, joo. Mitäs muuta ajatuksia? Mikä on valtameri? Valtameri, se on tämä iso meri. Joo. Se on valtameri. Ja sitten tiedätte, mikä on sisu? Koristus. Ei vaan sisu puhutaan usein. Se on suomalainen. Niin, se on sellainen niin kuin voimakas tai sisukas. On paljon voimaa. Niin. Sisu, ei susi vaan sisu. Ja sitten valtameri, se olisi niin kuin ocean. Ja sitten tämä on se niin kuin voimakas. Ja sitten toi nautti, niin se oli hyvä ajatus, Anna, mitä sä sanoit, että nauttia. Se olisi niin kuin mä nautin, mutta mä jotenkin ajattelen sen, että se on astronautti. Okei. Okay. Että se olisi niin kuin sisukas, energinen astronautti ja hän on suomen kielen valtameressä. Hän on siellä meressä ja yrittää, täällä on ehkä suomen kieli, hän yrittää etsiä suomen kieltä sieltä. Mutta joo, se on ihan vapaasti voi tulkita, mitä ymmärtää, mitä se on. Mutta ehkä tässä on meidän sisunautti etsi suomen kielen helmeä valtameressä. Mutta suomen kieltä keskitasolle on tämä kirja. Ja tänään me aloitetaan vapaa-aika ja harrastukset teemasta, ja tässä on vähän erilaisia tehtäviä, eli tämän kirjan rakenne on aina se, että siellä on lämmittelytehtävät, jotakin, millä saat vähän energiaa, olette lämmin. Siellä on aina dialogeja, reagointia, kertomista ja mielipiteitä. Ja sitten jos sä haluat harjoitella vielä kirjoittamista, niin nyt mä en vielä ehtinyt. Mulla ei ollut vielä aikaa laittaa meidän kimara.fi-sivuille näitä kirjoittamisen tehtäviä, mutta paperiversio löytyy tästä. Katsotaan se kohta, niin tulee sinne. Pitäisikö mun näyttää, onko tämä teille tuttu sivu? Oletteko te käyneet täällä meidän, oletko Laksmi käynyt meidän kimara.fi-sivuilla? Joo, kyllä. Joo. Niin täällä on aina esimerkiksi nyt vapaa-aika ja harrastukset ja voit aina valita sopivan tason. Ja nyt tänään keskitaso, tämä kirja on keskitaso, niin täältä voit löytää. Täällä on puhumisen treenejä paljon. Sitten täällä on, mun täytyy korjata, toi ei ole, se ei näy, tulee niin hitaasti, kun mulla on hidas internet, mutta täällä on puhumisen treenejä ja sitten on tekstin ymmärtämisen ja kirjoittamisen treenejä. Sä voit ihan tehdä näitä kirjoittamisen testejä sitten, kun olet valmis, niin voit lähettää. Minä en normaalisti, mulla ei ole aikaa korjata, mutta ehkä joku
tai sitten voi kysyä joltakin suomen kielen opettajalta tai ystävältä, joka voi sitten tarkistaa niitä, mutta siellä on paljon tehtäviä. Hyvä, mutta mennään tehtäviin ja otetaan tuolta sivu 49. Niin katsotaan, olisiko siellä joku kiva lämmittelytehtävä. Tässä meidän sisunautti on. Anna, harrastatko jotakin peliä tai liikuntaa? Tai onks... No kyllä harrastan. Nyt jo pitkä aika en tehnyt mitään. Joo. Mutta mä harrastan, en tiedä mitä se on suomeksi, se on ihan kuin jumpa, mutta se on stretching. Valitettavasti joo. En tiedä tämä sana suomeksi. Se voi olla venyttely. Venyttely. Tai sitten se voi olla, jos se on sellaista niinku deep stretching, jos se on niinku sellainen paljon, monta, en tiedä onko yli 40 sekuntia tai sellainen pitkä, niin sitten se voi olla niin kuin syvä venyttely. Se on niin kuin deep stretching. Hyvä venyttely. Joo. Kiitos. Okei. Okay. Ja kyllä suomeksi sä voit sanoa myös, mä harrastan stretchingiä. Okei. Okay. Niin kyllä mä ainakin joskus olen harrastanut sitä ja mä sanoin, että mä menen stretchingiin. Että ihan hyvin voi käyttää suomeksi. Joo, eli se on oikeastaan niin kuin, se on ehkä liikuntaharrastus. Ja onko Laksmi, onko sulla joku liikuntaharrastus tai onko sulla joku lemmikkieläin tai harrastatko taidetta? Kyllä mä harrastan taidea. Mä tykkään maalaamisesta. Minulla on vesi, mitä se on, vesi, akvarelli. Aha, akvarelleilla, joo. Kyllä, esimerkiksi mä tykkään maalata kaupunkinäkymää. Aha. Ehkä mulla on jopa esimerkkiä, voin näyttää. Oh. Se on minun maalaaminen. Tosi kaunis. Se on... Onko se Norjassa, Oslossa? Jos mä muistan, se oli Tanska ehkä. En mä muista nyt. Joo, ehkä okay. Se oli Tanska. Joo. Katsotko sä mallia jostakin valokuvasta? Kyllä. Ja sitten, ahaa, joo. Kyllä, mä etsin netistä kuvaa ja sitten mä teen kopion. Joo, okei, okay. Joo, tosi hieno, se oli kaunis. Kiitos. Hyvä, kiitos Annalle ja sitten Laksmi, voitko puhua? Joo, minä harrastan sulkapalloa. Ahaa. Joo. Se on peli ja se on aika raskas peli. Menee paljon energiaa. Joo. Joo, kenen kanssa harrastat sulkapalloa? Mies kanssa. Okei. Okay. Joo. Kuinka usein? Kesällä joka päivä illalla. Ai jaa, okei. Okay. Oletko sä sporttinen nainen? Ei. Joo, mutta siitä tulee tosi, voi sanoa, että tulee hyvä kunto, kun harrastaa, kun pelaa sulkapalloa joka päivä. Joo. Joo. Miksi tykkäät sulkapallosta? Onko se vain hauskaa vai? Joo, hauskaa. Okei, okay, joo. Joo.
oletko sä alkanut harrastaa sitä nyt Suomessa vai harrastitko jo sun Suomessa. Kotimaassa? Joo, Suomessa. Okei, okay, joo. Joo. Joo, se on hauskaa. Ja siinä aina tarvitsee olla minimi 2 ihmistä. Voi olla enemmän. Joo. Katsotko Lakshmi televisiosta sulkapalloa? Joo. Aha. Joo, katson. Joo, onko sulla joku suosikkitiimi tai pelaaja tai vain katsot? Vain katso, joo. Okei, no niin, hyvä. Joo. Katja, kiitos Lakshmille. Katja, mä muistan, että sä olit myös taiteilija. Muistanko mä väärin? Ei niin paljon, koska mä harrastan musiikkia, mä soitan pianoa, mutta osan piirtää, mutta ei niin hyvin kuin esimerkiksi Anna näytti, että ei niin hyvin. Mutta joo, harrastukseni ovat jooga, musiikkia. Vielä ei ole paljon vapaa-aika, kun lapsettiin siksi jotain ihan rentoutuvaa ja musiikki kuunteleminen, jos käyn kävelylle, metsän kävelylle, kuuntelen musiikkia tai illalla. Joo. Kun jonkelleen sitten laitan jotain kevyä. Joo. No, nyt kun sulla on lapset vielä pieniä, niin ei varmaan ole mahdollista kovin usein käydä teatterissa, oopperassa, baletissa, konserteissa, kyllä. Mutta käytkö, jos voit? Menetkö mielelläsi? Joo, mä tykkään ja ennen mä kävin usein teatterissa ja se oli tosi kiva viedä aikaa kavereiden kanssa ja joo, mä tykkään tästä, mutta nykyään jo monta vuotta kävin nyt paljon. Niin, niin. Mutta katson joskus YouTubesta. YouTubessa. Elokuvia vai teatteri? Ei teatteri, mutta konserttia. Se voisi olla kiva, kun en mahdollista käydä. Juuri kun koronan takia, kun oli karanteeni ja ei ole paljon esityksiä, sitten katsoin YouTubessa ja nykyään se on tosi, tosi usein monet this live stream. Joo. Myös maksaa liput. Joo, joo. Mä muistin, että Apokalyptika oli, heillä oli konsertti Suomessa ja voi ostaa vain verkkoliput ja sitten osallistua konsertin verkossa. On tosi kiva, että jos. Joo. Se antaa mahdollisuuden myös, vaikka olisi pienet lapset, niin se vähän tekee ehkä joustava osallistuminen, se on ihan, ihan hyvä. Joo. Eikö kenelläkään teistä ole lemmikkiä? Onko joku lemmikki kotona? Annalla ei ole. Joo, minulla ei ole. Katjalla ei ole. Onko Lakshmi sulla pet? Ei. Ei ole kenelläkään. Okei. No sitten me hyppäämme sen yli. Ei oteta muita, eikä oteta tänään myöskään dialogeja, mutta meillä on täällä vähän reagointitehtäviä ja me voidaan tehdä nämä nyt sillä tavalla, että sä voit valita täältä yhden tilanteen, yhden situaation ja sitten toiset kuuntelevat ja reagoivat myös siihen. Eli sä puhut jotakin. Esimerkiksi jos Anna aloitat, niin valitse yksi numero. Ja kun olet valinnut, niin Lakshmi ja Katja, kuunnelkaa tarkasti, mitä Anna puhuu, koska sitten teidän tehtävä on reagoida siihen, mitä Anna sanoo. Eli onko täällä Anna sulle? Minkä valitset? Valitsen 4. Joo.
Joo, okei. Okay. Onko kaikki selvää? Hetkinen. Joo, kyllä, kyllä. Kaikki on selvää. Joo, no, joo. Aloitanko ja nyt? Joo, ja nyt vielä Lakshmi ja Katja, te voitte olla hoitajia. Tai me kaikki ollaan sairaanhoitajia, ja sitten Anna on katsomassa sukulaista sairaalassa. Ole hyvä. Joo, kiitos. Terve. Anteeksi, mä olen myöhässä. Minun sukulainen, minun ystävä nyt on sairaalassa. Mä tiedän, että vierailuaika on jo päättynyt, mutta minun tänään pitää nähdä minun ystävän, koska minulla on tärkeä asia hänelle. Nyt hänen tytär on minun kylässä ja hänen tytären koulussa on tämä asia, että he tykkäävät nähdä tytären vanhempia. Ja mä en tiedä hänen tytären isän puhelinnumeron. Ja mä soitin, valitettavasti hän ei vastannut. Nyt minun pitää nähdä häntä. Voisitko auttaa minua? Puhelimella. Mä voisin sanoa, että mä en saanut häntä puhelimella kiinni. Eli mä en niin kuin tavoittanut häntä puhelimella. Mitäs hoitajat, Lakshmi tai Katja, mitä sanoisitte? Numero viisi. Miten reagoit siihen, mitä Anna sanoi? Sä olet nyt sairaanhoitaja, niin mitä? Anna sanoi, että vierailuaika on jo päättynyt ja mun pitää tavata nähdä mun ystävä. Tytär on kylässä. Niin miten sä, onko, mitä sä sanot Annalle? Lakshmi tai Katja, mitä vastaat Annalle? Joo, valitettavasti vierailu aika on päättynyt, mutta koska te tulitte vain 5 minuutin myöhässä ja vielä vierat on, miten se sanoo, hoitoshuoneessa, ehkä sä voit mennä ja puhua sun ystävässä kanssa, koska jos teillä on 15 minuuttia, koska sitten valitettavasti ei voi jatkaa niin kauan. Mutta oli hyvä ja sä voit tavata. Joo, mutta nyt tässä tilanteessa sä voit kuitenkin mennä. Joo, no, okei. Okay. Eli oli mahdollista. En tiedä, onko se oikeasti mahdollista. Sairaalassa on aika kiire usein, mutta eiköhän tässä tilanteessa onnistu. Okei, hyvä. Kiitos. Ja nyt Lakshmi, jos sä haluat numeron 5, niin joo, eli nyt voit ottaa sen. Onko Lakshmi ihan selvä, mitä tässä lukee? Onko ok? Joo. Joo, eli me ollaan ehkä sun ystäviä ja sä haluat pyytää jonkun meistä. Joo, ystävää kanssa. Joo, kyllä, kyllä, joo. Sä haluatko mennä teatteriin, elokuviin? Joo, elokuviin. Elokuviin, okei. Okay. No niin, ole hyvä. Mitä puhut? Moikka. Moikka, Krista. Mm-hmm. Onko sinulla
Baba aika sununtai. Menin katsuman elokuva. Joo. Joo. Ja sitten haluatko sä, että ystävä tulee sun kanssa? Joo. Joo, miten pyydät? Paika? Joo, tai sä voit kysyä vaikka, että tuletko mukaan? Tai... Joo, tuletko mukaan? Joo, onko kaikki? Haluatko lisätä vielä? Se on ihan hyvä jo, ei tarvi lisätä, mutta jos haluat lisätä jotakin. Joo. Onko valmis? Joo, haluatko tulla mukaan? Kello 5. Joo. Joo. Kello 5. Juna. Mitä? Junalla. Joo, junalla. Okei, okay, joo. Joo. Onko sinulla joku idea, miksi Krista? Sopiko sinulle kello 5? Sopiko sinulle? Joo. Joo. Sopiko sinulle kello 5? Joo, okei. Okay. Miksi sä haluat, että Krista tulee mukaan? Ajatteletko, että Krista tarvitsee vähän vapaa-aikaa tai haluatko kiittää häntä jostakin? Vai haluatko vain, että hän on iloinen? Joo. Jos haluat esimerkiksi, että hän on iloinen, niin sit sä voit sanoa, että olisi tosi kiva, jos tulet mukaan. Ja ehkä ajattelen, että olet ehkä vähän väsynyt ja tarvitset elokuvaa. Joo. No, miten Anna reagoisit tähän, jos sä olet Krista? Kiitos paljon kutsusta. Nimenomaan tämä elokuvan haluaisin katsoa ja olin todella iloinen, että voi katsoa sen sun kanssa. Okei. Hyvä, eli onnistui se, koska Lakshmi halusi tehdä sinut iloiseksi, niin se osui juuri oikea elokuva. Nimenomaan, toi on hyvä sana. Nimenomaan. Hyvä. No, olisiko Katja sulle sitten joku näistä? Haluatko kokeilla? Mikä numero? Pystyyköhän Katja puhumaan? Joo. No niin. No, voin sen valittaa numero 8, mitä haluan järjestää yllätysjuhlan. Joo, tarkista, että sulla on mikrofoni hyvin. Vähän kuuluu. Joo, onko nyt paremmin? Joo, ehkä. Joo. Okei, katsotaan koskaan. Nyt on hyvä. Joo. Joo. Moi Laura, mä haluaisin kysyä sun sinulta, koska minun tytärin on syntymäpäivä kolmen viikon päästä ja mä haluaisin järjestää yllätysjuhla, sitten kutsua heidän kavereita ja sitten kun hän tulee takaisin koulusta. Haluaisin ehkä koristella huonetta, mutta mä muistan, sä kerroit mulle, että muutama
kuukautta sitten sä järjestät sun pojalle ja mä haluan kysyä, mistä sä ostit ihania koristeluja ja jos sinulla on hyvä ideoita, se on kiva kuulla. Kiitos. Sä ostit jostakin hyvästä jostakin paikasta. Mä en ehdi kirjoittaa. Joo. Sä puhut niin nopeasti, että en ehdi kirjoittaa kaikkea. Joo, mutta sä ostit koristeita kaupasta ja jos sinulla on hyvä ideoita, se on kiva kuulla. Olisi kiva kuulla. Joo. Mites Laksmi tai Anna reagoisitte tähän? Onko teillä hyviä ideoita? Se on hyvä, että sinä järjestät sinun tytären syntymäpäivää. Tietysti mulla on paljon ajatuksia. Tehdään niin, että lapset syövät kotona vain vähän, mutta sitten yhdessä mennään paistumaan makkarat. Lapset tykkäävät tästä ideasta. Uh-huh. Ja sitten mä keksin jotakin pelottavaa heille. Ja myös mä voin tehdä kakun itse. Mm-hmm. Oliko tämä, Katja, se idea, halusitko tietää siitä paikasta, mistä kaveri osti koristeita, vai halusit sä ideoita synttäreille? No, mä kysyn joo, myös tätä paikasta, mutta tosi mä kysyn, että jos jotain ideoita, se on tärkeä tietää. Joo. Okei. Joo. Kiitos. Eli silloin sä sait vastauksen sun kysymykseen, mutta vielä tietysti, että onko joku paikka, mistä ostatte koristeita normaalisti? Sinä kysyt koristeista. Voi aina ostaa hyvää koristeita Tokmanista. Jos haluat, mä menen sinun kanssa kauppaan ja voisimme ostaa yhdessä. Onks hyvä? Joo, ihan. Joo, eli sä voit tulla näyttämään. Jos haluat, niin mä voin tulla sun kanssa, koska nyt sä menet niin kuin hänen luo. Mennä pois, mutta nyt sä tulet niin kuin Katjan luo, niin tulla sun kanssa yhdessä sinne. Joo, tosi hyvä. Kiitoksia. Ja nyt puhdistetaan tämä ja mennään sitten. Me ehditään ottaa. Haluatteko kertoa vai puhua mielipiteitä? Täällä on sekä kertomisen tehtäviä. Tuossa on ehkä, mä ajattelen, nämä on A ja B on helpompia tehtäviä ja tavallisesti kaikki on tottuneet jo kertomaan harrastuksista, niin ehkä voi valita, no te ette olleet lemmikkieläinihmisiä, niin voi ottaa kyllä jonkun kertomisen tehtävän, tai sitten täällä on 3 mielipidettä, niin nyt saatte ihan valita, mistä haluatte puhua. Ajattelen, nämä on vähän helppoja, ja sitten mielipide, niin täällä on vähän vaikeampia tehtäviä. Voit vapaasti valita. Ja kuka haluaa aloittaa, niin mun puolesta saa. Ja saa myös kysyä, mitä tarkoittaa, jos siellä on joku sana, joka ei ole tuttu. Kuka vaan voi olla eka. Mm.
No, mä voisin sitten aloittaa. Mielipide kerron mun mielipide se teemasta, että lapset ja nuoret pelaavat niitä videopelejä. No, minulla on vielä pienet lapset, mutta ymmärrän hyvin, että nykyään lapset saa paljon, mitä voisi sanoa, iPad tai tietokone paljon aikaisemmin kuin kun minä olen lapsena. Joo. Ja sitten mun mielestäni vievät ihan paljon aikaa videopeliä. Mutta tässä voi olla hyviä ja haittapuolia, koska huono puoli, että se ehkä huono silmille ja jos lapsi tai nuori vie monta tuntia tietokoneella, sitten se voi ehkä alkaa ahdistua ja ehkä se myös vaikuttaa oppimiseen, koska sitten heille on paljon vaikeampi keskittyä ja ne haluavat vain viedä aikaa omassa huoneessa pelejä. Ja sitten ei ole niin paljon aika viedä ulkona, sitten ne liikkuvat niin paljon, se huone myös. Se vaikuttaa heidän terveyttä. Myös eikä huono sosiaali taito, kun he eivät vietä paljon aikaa kavereiden kanssa tai siksi se on huono puoli, mutta myös mä luen joku artikkeli, jota kirjoitetaan psykologia. Hän sanoi, että nykyään myös videopeli auta kehittää hyviä taitoja. Jos ei vain omassa huoneessa pelaa, mutta tiimissä se myös auttaa. Ja myös jotkut pelejä on hyvin kreatiivia. En tiedä, että Minecraft. Creative. Luovia. Luovia. Unohdin sanoa, joo. Luovia. Ja sitten, joo, ei vain huono puoli, mutta mun mielestä se on tärkeää rajoittaa aika ja myös tärkeää, että lapset ja nuoret liikkuvat. Sitten se on tosi vaikea nykyään lopettaa sen, koska aina kotona se voi olla laparit, tietokoneet, iPadit ja lapsi saisi paljon helpompi ja nuorena. Mutta on tärkeää rajoittaa ja sitten seurata, että se ei vaikuta terveyteen ja lasten psykologiin. Joo, kyllä. Joo. Ja verrattuna meidän lapsuuteen lapset on enemmän koneella tai laitteella tai heillä on enemmän ruutuaikaa ja sitten voi olla hyviä ja huonoja puolia. Eli toi haittasana on hyvä, se ei ole ihan tavallinen sana. Ja mä kirjoitin tähän rasittaa silmiä, onko tuttu sana? Eli silmät väsyvät, silmät ovat väsyneitä, jos on paljon ja voi ahdistaa ja vaikuttaa oppimiseen kyllä. Positiivisesti ja negatiivisesti ehkä. Mutta toi liikkuminen, mitä sä nostit tässä, se on tosi tärkeä asia, että pitää huolehtia tai toi rajoittaa sitä, että lapset ja nuoret on myös liikkuvat. Vaikuttaa heidän terveyteen, ehkä huonontaa sosiaalisia taitoja, mutta myös voi kehittää niitä. Joo, se riippuu pelistä joo. Olla aggressiivinen tai hyvin sinne Joo,
Joo. Mä laitoin, sä sanoit eri tavalla, en muista mitä sä sanoit, mutta mä vaihdoin tähän, että pitää huolta, take care of. Se on niin kuin huolehtia siitä. No, mutta mä haluaisin, joo, pitää huolta. No joo, huolta, että ne liikkuvat eri tavalla. Oliko sulla eri idea? Niin kuin? Ei, mä muistan nyt, mutta joo. Mä haluaisin sanoa joo, että vain tärkeää rajoittaa ja... Joo. Joo. Varmaan ideat tuli, mutta siinä on varmasti niin kuin monta eri tapaa sanoa se sama. Kyllä. Kiitos. Joo. Joo. Mut hyvä. Joo, kiitos. Joo, kiitos puheenvuorosta ja mielipiteestä. Haluatko Lakshmi tai Anna olla seuraava? No, ehkä minä vietetään. Joo. Minkä sä haluat? En tiedä jaksanko, mutta haluaisin ottaa mielipide B. Kirja on aina kirja parempi, on aina parempi kuin elokuva. Okay. Mä ajattelen, että kuitenkin kirja on parempi kuin elokuva, koska se on hyvä, että kun sinä luet, voi kuvata itse, miltä päähenkilö näyttää, ja missä henkilöt asuvat ja miltä heidän maailma näyttää. Kun sinä se kehittää fantasiaa. Ehkä se kehittää fantasiaa, kun kun lukee kirjaa. Mutta samalla tavalla se on hyvä, että kirjasta tehdään elokuva. Koska sitten ihmiset, jotka eivät halua lukea, voivat jotakin ymmärtää, mistä se kirja oli, ja ehkä sitten he jopa haluaisivat lukea koko kirja. Kuitenkin elokuva on myös hyvä asia, koska voi rentoutautua, kun katsoo ja viedä hyvä aika. Ja viettää hyvää aikaa tai sitten nauttii olostaan. Nauttii olostaan, joo. Okei. Hyvä, teillä on tosi pitkiä puheenvuoroja. Hienoa, hyvä. Ja...